Tervepä terve kaikki katsojat. Tänään me Laten kanssa koetaan halkaista tuotteita mahdollisimman samankokoisiksi. Ja lopussa tietenkin tuttuun tapaan mun kanavalla nähty rangaistuksia, niin eiköhän tälläkin videolla semmonen tule. Eikö lähdetään videon pariin? No niin, ja ensimmäisen tuotteen vuoro on porkkana. Ja sieltä niin vaaka päälle. No niin, eiköhän mennä suoraan porkkana leikkuun pariin. No niin, kumpi aloittaa? KPS. Sä aloitat. Mä aloitan. Joo, sä saat aloittaa. Olisiko Fruit Ninja? No niin, Fruit Ninja. Olisiko... vai näin päin? No. Pyhä robootto. No. Hitto. Ei, se meni ihan vinnuun. Se on sun puolitus. Se on sun puolitus. Ei ole. No onhan se meni rikki. Sä puolitit sen 3 osaa. Niin, mutta nää on sekä yhtä puolta. Noin, valta päälle. Mutta robootto. Noniin, ensimmäinen pala. 20. Ei voi olla. Se on katossa miinuksen puolella. Voitko nyt? Noniin. Tää on vaakakällä, kun mä oon laittanut sen porkkana tähän, niin tää tulee. Laita se siihen. Tähän tulee kiloja. 62. 62. Joo. Toinen. 41. Ja otapa se vihko siitä, niin laittaa mun merkintä. Ja sitten Heikkisen vuoro. Sormia leikkaa. No niin. Kohta se saa laastaria olla hakemassa, kun ei se edes porkkanaa leikata. Älä nyt sinä kuule siinä. Tää on millipeliä. Ei ole. Se on siinä. Miten ne on kielo? Se on siinä. Miten ne No on? niin. Ensimmäinen ota. Mitä? No, nyt. Ensimmäinen. 60. Ja toinen. Tää on millipeliä. Noniin, eli seuraavaksi Late sai sitä 1 pisteen. Kun sai tuurilla tuon 60 ja 60. Tuurilla. Tuurilla ne laivatkin seilaa. Mutta niin otetaanko me makuutestiin, että tästä vähän multainen. Varmaan siinä on kuoret. Syö ilman sitä kuoria. Tää on kyllä hyvä, vastuutan porkkanalta. Ja bang! Seuraavaksi päärynä. Tai no, nää on vähän vanhentuneita nää päärynä jo päivissä niin sanotusti. No, mutta eikä se tästä sun vuoro aloittaa, mä aloitin äsken. Okay. No, Se on tosta noin. okei. Okay. Mutta hyvä, tuoksena päälle. Vaaka päälle. Noniin. 54. Ja 44. Okei, 54 ja 44. Toi oli... Mitä se heitto? Ehkä? No, en tiedä. Sinne tänne gramma toinen. Eli nyt mä leikkaan tämän päärynän tästä. Sitten sä leikkaat sen. Homeball.
Se on siinä. Se on siinä. Noi vitsi. Eka pala 73. Toka pala 24. Vähän hetki, että Aaroes on lähellekään. Huolinta. Aika... Ei oikein enää makua. Joo, aivan kyllä. Hyvin. Lidlistä nämä tarvikkeet ostettu, niin muistakaa käydä Lidlissä. Siellä on halpoja, hyviä vihannes- ja hedelmätuotteita. Kyllä. Lidl ei ole valitettavasti sponsorattu tätä videota. Yritetään saada seuraava ruokavideo Lidlin sponsorointiin. No niin, seuraavana vihanneksen pariin. Elikkä sitten Mandariinit seuraavaksi. Mandariinit. Se on luonnollisesti mun vuoro aloittaa ja ennen kuin me ruonoskilla käpälälle. Tää toinen puoli tuntuu vähän kevyemmältä kuin tää toinen puoli. Ja mä sanoin, että se menee... Ei mene tosta, vaan menee tästä. Ei! Olisi pitänyt mennä sieltä toisesta. Ensimmäinen pala 44. 44. Toinen pala 28. 4. Leikkausta. Sitten lähdetään ronskilla käymään. Okei, niin. Tää on legit hyvä. Tää on legit hyvä. Joo, ei oo. On. Mä kokkaan. 40. 29. 11 euroa. Ja makutesti. Siis kun sä otit mun palasen sä otit. Enkä ottaa, kun mulla on tälleen goofy. Ei kun niin muuten onkin. On muuten hyvä. On makkee. Oh? Mä tästä vielä. Tarvitse Tilannehan on luonnollisesti 4-0. Mulle siis. Miten niin 4? No ei oikein, siis on 3-0 johat. Seuraavan tuotteen pariin. Eli seuraava tuotehan meille löytyy... Omenat. Vihreät omenat. No niin, tää on meikä tyyli yksi lempparin vihanneksista. Hedelmä. Hedelmä. Noniin. Tää on se vetä, että sä pyydät tätä vähän aikaa. Sitten tää lähtee irti. Otetaan tää tuonne sivulle. Mitä mulla meni Mulla meni puoliksi tämä. No niin, eli tästä näin. On jännittävää. Tosta mä nyrkillä pammalta. Ola. Tukka sun puukku. Oi paus. Noniin. Noniin, ota tässä mun eka piste. Noniin, ensimmäinen pala. 78. Toinen tyrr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 r
Ja sä et vedä Duutsani taktiikalla. Toi kohtuu sun kohtaluksi. Tää ei koidu mun kohta. 84! 9! 8! Se on makutesti. Hei, kato miten hieno tähtikuvio täällä on. Muuten hyvä. Tämä nää. Mä koitin tuosta sisältyksen. Älä joku ampuu päin. Syö se vaan ympäri sitä. Mun taktiikka ei nyt toiminut. On muuten hyvä omena. Kirpeä ja... Onko kirpeä? Hopon. Niin, kirpeä. Ah! Ja sitten seuraavan vuoro. Ja sehän on meillä... Verikreeppi. Iso ja muhkea. Kumpi aloitti äsken? Minä. Niin, eli nyt mä otan Sun minä. on ollut. Mä en ikinä ties... Mä en tiedä, mitä verikreeppi näyttää sisällä, mutta tää tunnustaa. Tää tunnustaa, mä leikkaan tosta noin, niin se menee perfektisti.
Voiko se leikkaa? Leikkaan tosta. Otin niistä näin. Mitä? Oletko muuten tuoksuu hyvälle? Noniin. Ensimmäinen Verireippi. Nää varmaan painaa joku puoli kiloa tyyliin. on 214 grammaa. 214. Ja toinen on 200. 249. No mut jos miettii, että miten painavia nää on, niin se on niinku vaikea saada niinku... 214 ja 249. Noniin. Ai. Oh my darkets. Ai. 268. 182. Joo, mä hävisin tän niin pystyyn. 268 ja 181. No niin hyvä najuusia. Että mä muutan. Tää on tällainen niinku punainen. Te ootte varmaan nähnyt niitä Olvin sitä verikreippiä. Tää on niinku periaatteessa, mistä se on tehty. No siitä tää on berikreippi. Mä oon tehty berikreipistä. Mä en tiedä. Tää on niin taivaallista. Hyvä. Se on tuo omena. Onko sulla paha makuinen? Onks tää jotenkin pillaantunut? Ei, maista mulla on ihan hyvä. No on parempi kuin tämä. Onko se liiskaantunut? No ei maista. Mä en usko. Noin, otetaan seuraava asiakas. Seuraava tuotteen pariin. Sehän on Meillä on... minivesimeloni. Tää on mörssärimee. Mä oon tehdä tässä semmosen kaivertaa se niinku. Ai niinku tästä näinkö? Okei. Eikä se tulee. En mä tiedä. Katsotaanko paljon tää painaa ensin, mua kiinnostaa se. Eli mun vesimeloni painaa 2 kiloa 200 grammaa. Ja 2 kiloa ja 202 grammaa. Ja Anna painaa... 2 kiloa 275 grammaa. Tuo vaakamies menee rikki täältä. Watermelon. Tähän hommaan. Tää on muuten perfekti. Mä legit pellelle. Tää on niin popin hajunen. Noniin. Ensimmäinen möhkäle. 2 jaettuna. Ota se pois. Tän. Noniin. Ei, se on nyt miinuksella. Ei, uniittia. Noniin, nyt ensimmäinen möhkäle on... Kilo 10. Kilo 10. 1,0. Eli tää on kilo 10. Ja se on 1159. Pahus. No ei oo kauhean iso heitto. Ei se hirveä iso ole, mutta jos mä... Se ei vaan niinku mene, jos sä napautat, niin se ei vaan mene läpi. Eikä. No niin! Nyt pitää lähteä kääntymään veistä. Ai. No niin. Noniin. Hei! Tästähän voisi tehdä sellaisen kypärän. Niin, itse mä... Tehdäänkö me? Joo. 1, 3, 2, 1. Okei. 1, 3, 2, 1. 3, 2, 1 vähän niinku. 1, 3, 2, 1. Ei vi... 9, 8, 9.
No, se oli sanomattakin selvä, että Lauri miten veisi. Se on tilanne 5-1, että ei hyvältä nähty sen rangaistuksen suhteen. No niin, nyt lähtee. No niin, muistat, että kaiverretaan näistä. Eli muistahan tykätä videosta ja tilata kanava, niin. Mulla on hyvä. Maistuu ihan vesimelonilta. Ja nyt on se, että meillä on vähän äpöstynyt vesimelonia, mutta nyt me kaiverretaan tänne. Täällä sinä äpöstit vähän, meikä äpösti koko jutun melkein. No joo, mutta Joo, kuitenkin kaiverilla nää täältä, että voidaan sitten laittaa nää päähän. No niin, nyt ollaan melkein saatu täältä kaiverrettua kokonaan. Tämä. täällä tulee tätä... Kukaan tätä mehua päälle? Niinkö? Tää pitäis varmaan antaa kuivaa. Kuivaa. No siis, että ei tuu niinku märkää päähän. Tai niinku vettä päähän. Niin. Miten sulla näyttää noin hyvältä? Mä vaan oon raapinut tätä tällä lusikalla. Tällaisia lyhyitä, mutta kovia sellaisia. Annetaan sun takaa. Niin. Laita sinne paperia sille reunalle, että se immeestää. Tää on se ihan kalalle. Tää on se ihan kalalle. Mä en niinku... Mä nyt tiedän, että vesimeloni haisee kalalle. Se ehkä lähtee se rajat pois. No joo, mutta hyi baabuska. Laita sinne niinku reunalle se paperia. Käytätkö sun nyt tomaatille? Mitä? Tuo vaihtuu koko ajan niinku... Siis... Märkyysasteikon mukaan. Ai niinkö? No niin, mä sanoisin, että se olisi nyt siinä. Sitten laitetaan enää mullekin paperit sisälle ja annetaan olla. Niin mä oon tätä kuivatellut tässä vielä vähän sitä kuivata, että tässä otetaan päähän, miten istahtaa. Trippi trappi. Minkälainen sulla on? Mulla ei ole näin hirviän märkä. Sulla on paljon märempi kuin mulla. Nää on ihan samanlailla. Vähän vielä kuivausta ja... Ei kun päähän 3, 2, 1. On sepä. Ding dong, eat it up. Sä näytät ihan hullulta tiedemieheltä tai sellaiselta joltakin munkilta. Jos laittaa nyt tänne. Tää istuu aika niin mun pää. Pää saisi olla isompi. Tällainen takajuttu. Onko sulla tuossa tommonen korvanpeili? Ei saa painaa kovasti nyt. Ei. Sitten viimeisen pariin. Näyttää vesimellä nyt joka puolella täällä on. Ei voi mitään. Mutta on kuule. Mä vielä loppuvideon päästä. Vois minä itekin. Onks paremmin tässä eessä näin vai täällä takana? Viimeisen pariin. Ja tää on näistä kaikista pahin. Ja häviäjä joutuu syömään molempia nää. Arvatteko mikä se on? Ei ollut sitruuna, mutta oli lime. No niin. Tää on ihan koppura. Tää on hirveän kova, niin se on ihan hitoa. Jos se on kova, niin se tarkoittaa, että... Ei, kun se on sun alas. Jos limeän kova, niin se tarkoittaa, että se on kypsäkkä. Onko se on kova? On mulla ihan kiinni kova. Mä pesäpallo kova. Ai! Näin. Hattu päähän. Tää on ihan kivi. Koita. Noin. Niin meikäläinen aloittaa. Teikä poika. Ei
No. Tai mä hävisin tän joka tapauksessa jo, mutta... Ensimmäinen pala. 24. Toinen pala. 34. 10 gramma heitto. Okei, mun pitää nyt laki. Jos tulee 11, sä häviät tän kierroksen, mutta se on kyllä 5-1, niin ei sillä ole mitään väliä. Okei, tosta. Oblat. 25. 18. 7. Lähdä suorittamaan. Lähtisikö nää niinku appi? Eiku ime sen vaan siitä. No niin, seuraava. Noniin. Jatketaan suoritusta. Samaa liveä vielä. Vielä 2, 4, 6, 7 jäljellä. Vielä jaksaa. 1/8. No niin, hyvä. Hyvin menee. Hyvä. On sulla klippi päällä? On. Piti varmaan sieltä. Siinä on vielä pari jäljellä, mutta 2 on jo mennyt. Ei vielä miettiä. Eipä. Ine vaan. Pure! Hyvä. Vielä pari. Tuleeko kyyneliä? Se on puoliksi syöty onneksi. No niin, puolet mennyt. Vähän isompaa. Aston Hall. Sanot sinä. Onko ajettu? Limeet onko sitä ajettu? Mä vähän lihaa irti ja sitten mä syösin lihaa siinä samalla. Miksi sä ei ole niin kirpeä? Kestää. Haluatko juomista? En. No vissiin limeet on aika hyviä takoon kanssa. Meillä ei kyllä takoa. Ja vesimelonin kanssa. Antaa soittaa. Mä haistan tuo vesi. Ei vesimeloni, vaan tuo limeen. Vielä kaksi. Oh my vesimeloni hattu. Onko se ollut 2/4 niinku zoomilla? En tiedä. Te katsot. 2 limeä. Syöminen. Aivan hirveet. Tää on niinku psyykkistä edes ruveta tähän, kun tiedät, että se sattuu ihan hitosti. Ei se satu, mutta kirveellä ihan hitosti.
Ja vielä yksi. Vielä. Meidän viimeinen lime. Huija! Tää ei oo tosiaan näytelty äsken. Ei, tää on ihan aito. Ei oo mitään feikkirihkamaa. Lähin kuvia tunnelmiin. Tykkää videosta, tilaa kanavaa ja nähdään seuraavassa videossa. Kiitti, heippa!